Onko sinä näkisit tuon mitään on noin, kun tuo Helmi, mistä päin? Niin, eikö tuo Helmi ollut kanssa? Hella. Ai sen Ullankoira. No, Ullankoira. Murun koro. Oliko sillä joku rotukoira vai? Se Ullallahan se piso. Kyllä, sille heikki. Onko tämä ihan täysin? Onko tämä kartunut vai? Onko sinä sisko? On, se isi on tota Komeria. Mikä se on? Meidän koira tuo näin ymmärrä, mutta kyllä mä sitten menee. Iloinen jälleen näkee. Se ei ole aika vaikea saada istu. Sulo ja muru. Wii. No, melkein pysy mukana. Se on meidän neiti aika vaikea aina välillä saada istu. Hyvä. Voi mahoton. Hieno poika. Arvaappa osaako meidän tyttö. Eikö pistu? Hyvä! Siellä se on.